Tervetuloa Kouvolan Putkiradiomuseon Miljömuseoon. Museo käsittää huoneet 1920-luvulta 60-luvulle asti varustettuna sen ajan kalusteilla ja tekniikalla. Olemme nyt 1920-luvun huoneessa. Radion kuuntelu aloitettiin kidekoneilla, jotka eivät tarvinneet sähköä, vaan ottivat voiman radioaalloista. Kidekonetta voitiin kuunnella vain korvakuulokkeilla. 1930-luvun huone on kalustettu funkkistyylin mukaan. Kannettavat levysoittimet ovat tulleet muotiin. 1940-luvun huoneessa näkyy sota-aika. Fennoradio ja lippu on valmistettu vuoden 1940 Helsingin olympialaisiin, jotka kuitenkin jäivät sodan takia pitämättä. Pula-aika näkyy esineiden valmistusmateriaaleissa. 1950-luvulla televisio, matkaradio ja matkalevysoitin alkoivat yleistyä. (1960-luku on teak-kalusteiden aikaa. Television kuvaputki suureni ja kaappiradiot varustettuina levysoittimella ja magnetofonilla alkoivat yleistyä. Miljömuseossa on myös radionäyttely. Kullakin radiovalmistajalla on ollut oma tyylinsä.